No, kyllähän tässä ottaa aika pattia tuolla tavalla niin ajautuu tappiolle ja paljon hyvää vastustajaa ainakin oli ja meidän pelissä myös, mutta ei tarvinnut kyllä hakea niin sanotusti sitä porukkaa, joka tässä kypsymättömyyttää niin kuin hävistän pelit. Se on meidän joukko ja meidän täytyy oppia tästä. Number 72 in our team. That's it. Yeah, that's it. I think we're good first 10 minutes of the game. After that, to be honest, we play a pretty sloppy game. We are not up to our standard at all, and we have a tough game. I think IFK is the better team on the ice today, and we want to play better. We need to play better, and we will be playing better. So, but if we have guys who's playing like Patrik Karlsson does, we have a chance to win every game.